Mä oon Sauli Anto ja mä toimin ohjelmistosuunnittelijana täällä Goforella. Siihen kuuluu aika paljon sitä koodaamista ja sit asiakkaan kanssa neuvottelemista. Ja siis tehdään tämmöisiä digitaalisia palveluita. Kyllä meillä on niinku tämmöinen niinku vahva kulttuuri, että niinku kannustetaan muita ja sitten niinku palkitaankin siitä onnistumisista ja tämmöistä niinku välittämistä toisiin kohtaan. Kun mä oon opiskelijana myös, niin esimerkiksi työajat mä saan valita itse, että mä en ole joka päivä toimistolla, välillä mä teen etänä, välillä mä teen vähän lyhyempiä, pidempiä päiviä, että se on niinku tosi joustavaa se työaikojen suhteen. Ohjelmoiminen on silleen niinku aika loogista hommaa, että mä tykkään siitä sen takia, että siinä saa ratkaista ongelmia ja niinku oppii uutta. Eli mä oon tehnyt nuorempana tämmösiä harrasteprojekteja. Ne on ollut jotain verkkosivua, jotain yksinkertaista peliä, tämmöistä niinku mitä milloinkin on tullut mieleen ja sen tyyppistä. Kyllä mä uskon, että se on niinku innostanut ainakin ja kyllä sieltä on niinku oppinut kanssa. Ohjelmointi on nykyään ihan arkipäivää, niinku ihan kaikki palvelut ja tuotteissa niinku tarvitaan jo jonkun verran ohjelmointia, niin se on niinku nykypäivää. Kyllä mä uskon, että tämä niinku IT-ala kasvaa vielä entisestään ja tulevaisuudessa ehkä tämmöiset big data-tyyppiset ja se tiedon määrä vaan kasvaa koko ajan, niin sen tyyppiset osaajien tarve niinku lisääntyy.